Oot sä kuullut sen Pikkukallen vitsi, kun se ajoi ilman käsiä ja sit se tuli äiti mä ajan ilman käsiä ja sit se tuli, että äiti mä ajan yhdellä kädellä vai miten se meni ja sit lopuksi ajoi ilman hampaita. Oot sä kuullut sitä vitsiä? Mä muistan sen pienen aina äiti sanoo. Eikö se oli eka se ajoi kahdella kädellä, kato äiti ja sitten se ajoi yhdellä kädellä ja sit se ajoi ilman käsiä ja sit se ajoi ilman hampaita. En mä usko. Että pääsit. Pääsit. Mikä kävi? Toi puu kamppat. Kamppasko? Joo. Ai puu kamppas. Joo. Miten se kamppas? Potkas jalat alta. Heitti mun. Eikä, noin pieni puu. Tuleeko tässä hommas hiki? Joo. Kumpi on raskaampaa, tää vai motocrossi? Tää. Siis toi maastossa ajaminen. Maastossa ilman sähköä vai? Ja bensaa. Ja tästä tulee hiki vai?